Hei! Joo? Tuus tänne. Mitä tässä on meneillään? Tässä. Just tässä. Lapsi ja passi. Lapsipassi. Ja tällä sä haluat kertoa, että lapset kulkevat yksin EB:llä. Just. Joo, sä oot ihan oikeassa. Mutta nyt me puhutaan semmoista lapsista, jotka pystyvät matkustamaan yksin. Just. Elikkä Käsikirjoituksen mukaan. käsikirjoituksen mukaan. Expressbussin lapsipassilla lähetät lapsesi yksin matkaan. Kuljettajamme huolehtii siitä, että lapsesi pääsee turvallisesti perille oikealle vastaanottajalle. Lapsipassin voit hakea verkkosivuiltamme osoitteesta expressbus.fi/lapsipassi. Kiitos. Hyvin meni. Perille asti.